Joudunko mä helvettiin? Eräs henkilö sanoi mulle, että mä joudun helvettiin, koska mä en seuraa hänen uskontoa. Eräs toinenkin henkilö on sanonut mulle tämän aikaisemmin. Mä en vastusta uskontoja. Uskonnoissa, ainakin isoissa uskonnoissa, on hyviä puolia. Esimerkiksi yksinäisyys on täällä Suomessa iso ongelma. Niin kutsuttu sosiaalinen media ei ole sen korvike. Uskonnollisissa yhteisöissä voi tavata muita ihmisiä ja se on hieno juttu. Nämä ihmiset, jotka varoitti mua helvetistä, mä tiedän, että he halusi auttaa mua. He oli luultavasti huolissaan musta. Eli he ei ollut silleen, sä joudut helvettiin, mä pääsen taivaaseen. Mutta mun mielestä ihmisten pitää ymmärtää, että siltä se voi kuulostaa. Se voi kuulostaa ylimieliseltä. Tämä ihminen, joka varoitti mulle helvetistä, kertoi myös, että kaikki ihmiset, jotka kuuluu erääseen toiseen uskontoon, on vakoojia. Mä olen kuullut, että Jumala on oikeudenmukainen, eli reilu. Eli Jumala auttaa heikompia ja kiusaajat saa Jumalalta ainakin jonkinlaisen rangaistuksen, ainakin jos he pysyvät kiusaajina koko heidän elämänsä. Jos lietsoo vihaa kokonaista ihmisryhmää kohtaan, mukaan lukien sen ihmisryhmän lapset, niin mitä Jumala oikeasti ajattelee siitä? Mä uskon, että helvetissä on nurkka niille, jotka lietsoo vihaa tai levittää tämmöisiä valheita, tai ainakin se vähentää sun pisteitä. Se vähentää todennäköisyyttä, että sä pääset taivaaseen, vai mitä mieltä sä olet? Jos sä elät kansainvälisessä ympäristössä, niin sä olet varmaan huomannut, että ihmiset on kaikkialla aika samanlaisia. Mä asun itse hyvin kansainvälisellä alueella Helsingissä. Mulla on ollut työkavereita ja ystäviä monesta eri maasta. Mä olen töissä päiväkodissa, niin kuin sä ehkä tiedät, jos sä olet katsonut mun aikaisempia videoita. Mä olen nähnyt, miten iloisia monet äidit ja isät on, kun he näkee heidän lapset päiväkotipäivän jälkeen. Ne hymyt on saanut mut ymmärtämään syvemmin, miten samanlaisia ihmiset on kaikkialla. Suurin osa ihmisistä kaikkialla haluaa pitää huolta heidän lapsista ja perheestä ja ystävistä. He haluaa elää rauhallisessa paikassa. Suurin osa ihmisistä haluaa pitää hauskaa ainakin jonkin verran elämässä. Oletko sä samaa mieltä, että ihmiset on kaikkialla aika samanlaisia? Tai heillä on samat perustarpeet? Jotenkin mä ymmärrän, jos sä et ole koskaan tavannut ketään ulkomaalaista, että sä uskot kaikkia valheita, mitä sanotaan jostain muusta ihmisryhmästä. Jos sä olet aikuinen, niin sä varmaan ymmärrät, miten kauhea tilanne sota on erityisesti lapsille. Harva asia on yhtä hirveä juttu. Mutta miten sodat alkaa? Monet asiat voi vaikuttaa siihen, mutta sotia on luultavasti helpompaa aloittaa, jos monet uskoo näitä valheita. Jos uskoo, että he ei ole edes ihmisiä. Mun mielestä on myös vähän outoa, kun tämä henkilö, joka varoitti mua helvetistä, ei käy töissä, tai ainakin siltä vaikuttaa. Jos terveys ja mielenterveys sallii työnteon tai opiskelun, mutta ei tee sitä ollenkaan, niin mitä se on? Se kun elää muiden rahoilla? Mun mielestä silloin varastaa, koska silloin elää verovaroilla. Mitä mieltä sä olet? Jos jollain on pieni lapsi tai monta pientä lasta,
niin silloin mä myös ymmärrän, että jos isä tai äiti ei käy töissä. Ja mun mielestä ei ole pakko olla koko ajan elämässä hyödyllinen ja tehokas. Joskus voi olla hyvä vähän pysähtyä ja esimerkiksi keskittyä kehittämään omaa terveyttä tai voi miettiä vähän aikaa elämän suuntaa. Niin mä luulen, että varastaminen voi pienentää todennäköisyyttä, että itse pääsee taivaaseen. Mun käsittääkseni isoissa uskonnoissa kukaan ei pääse taivaaseen automaattisesti. Se ei riitä, että uskoo johonkin tiettyyn uskontoon ja se ei riitä, että esimerkiksi rukoilee joka päivä. Ja todennäköisesti he tietää sen, nämä ihmiset, jotka varoitti mua helvetistä. Joissain uskonnoissa on sääntö, että vain heidän uskonnon seuraajat pääsee taivaaseen. Maailmassa on tuhansia uskontoja. Kuinka todennäköistä on se, että sä kuulut juuri siihen oikeaan uskontoon? Mulla on myös toinen kysymys. Jos elää jossain sademetsässä ja ei ole koskaan kuullut sun ainoasta oikeasta uskonnosta, niin joutuuko silloinkin helvettiin? Ei saa edes mahdollisuutta, vai? Entä jos joku väärään uskontoon kuuluva lapsi kuolee alle 10-vuotiaana? Me ei varmaan voida olettaa, että lapsi osaisi valita oikean uskonnon. Hän on oppinut lukemaan vasta muutamaa vuotta aiemmin. Entä jos ihminen elää jossain paikassa, missä muut uskonnot on kiellettyjä? Poliisi tai muut auktoriteetit laittaa sut vankilaan, jos sä seuraat väärää uskontoa. Entä jos vanhemmat lyö lasta, jos hän on kiinnostunut muista uskonnoista? Se ei ole varmaan kovin harvinaista. Kuinka todennäköistä on se, että tämmöisessä paikassa asuva ihminen voisi saada mitään tietoa juuri siitä yhdestä uskonnosta? Joutuuko hän silti helvettiin? Jos Jumala on oikeasti reilu, niin onko tuo reilua? Voidaanko me olla edes täysin varmoja, että helvetti on oikeasti olemassa? Oletko sä käynyt siellä? Tai tunnetko sä jonkun ihmisen, joka on käynyt siellä? Jos sä et ole 100% varma, että onko helvetti olemassa, niin miten sä voit olla varma, minkälaiset ihmiset sinne joutuu? Mitkä on ne säännöt? Onko helvetti ehkä alun perin vähän niin kuin hammaspeikko? Jos lapset ei halua pestä hampaita, niin ainakin länsimaissa monet vanhemmat varoittaa lapsia hammaspeikosta. Niin, kirjoita ihmeessä tuohon alle kommentteja. On aina mielenkiintoista kuulla teidän mielipiteitä tai lukea niitä. Olisi hienoa, jos sä voisit jakaa tätä videota myös sun verkostoissa ja vaikka sun WhatsApp-ryhmissä. Sulle se on vain muutama klikkausta, mutta tälle kanavalle se merkitsee tosi paljon. Nähdään taas. Moi moi!